Tänä ollaan kokoonnuttu vaalivalvojaisiin läheisten tukijoiden ja toki kaikkien, jotka haluavat tulla, niin vapaa pääsy. Odotamme ja jännitämme vaalitulosta täällä Juvalossa Kultahipussa. Kello taitaa olla vartin yli 7 ja tunnelmat on hyvät. Kaikki on tehty mitä voidaan tehdä ja nyt sitten on äänestäjien aika puhua. Sitä odotan. Totta kai pikkusen jännittää. Se kuuluu asiaan. Se kävit laajan kiertueen. Minkälaisen vastaanoton sait siellä? No minusta hyvä vastaanotto ja erinomaisen hyviä keskusteluja käynyt. Ja siinä syntyi kuva siitä, että ihmiset kyllä tietää, missä mennään, mitkä on tulevan vaalikauden isot asiat. Mutta tietysti yhtä lailla ihmiset asetti monia toivomuksia sille, että miten tulevalla vaalikaudella sitä asioita hoidetaan. Noin 140 vaalitilaisuutta kaikkinensa ja aikaa meni 2,5 kuukautta siitä, kun liikkeelle lähdettiin. Ja kaikkinensa sitten noin 18 000 kilometriä. Kaamasesta tuli juuri viesti, että kaksi ääntä Kaamasesta, se puuttuva ja toinen. Haluan tukitiimin puheenjohtajana lausua lämpimät kiitokset. Ja me emme jätä tätä työtä tähän. Ja olettavan viittä kertaa, kun olen tänne matkassa. Ja tämä on paras tukitiimi, mikä on tähän saakka ollut. Teidän panos on ollut keskeisen tärkeä. Vaan tämä on ollut joukkue. Katri Kulmuni on huiman äänimäärän saamassa. Eli tällä hetkellä 5356. Ja sitten keskustan ensimmäisen varasian paikasta kisaa Simo Rundgren 1870, Mikko Kärnä 1746, Liisa Ansala 1710 ja Janne 1689. Siinä ollaan niin kuin 150 äänen sisällä kaikki.